Tässä ollaan tultu nyt 200 kilsaa ja onpa hän keli. Lunta on silleen tän verran. Jaa, tää on tää perinteinen lappalainen juttu. Tai lappalainen, kun Lapissahan aina tää on se juttu mitä kuvaattaa. Keskellä tietä ei mihin. Tuttu paikka monelle varmaan. No niin, tällainen on tällä kertaa tämä majoitus. Hyvä Viljami!